Urheilun kulttuurisessa merkityksenannossa on paljon sellaista, mikä ansaitsee tulla tallennetuksi. Tällaisessa tallennustyössä Varkauden urheiluseurat ovat olleet koko maatammekin ajatellen edelläkävijän roolissa. Varkauden urheiluseurojen toiminta on mahdollistanut paikallisten ja myös paikkakunnan ulkopuolisten seurojen aineistojen keräämistä ja tallentamista. Järjestön toteuttama koulutus yhdessä Suomen urheilumuseon tutkijoiden kanssa on ollut omiaan herättämään kiinnostusta urheiluhistoriaan sekä samalla virittämään innostusta aineiston keruuseen. Varkauden urheiluseurojen moninaisten aineistojen tallennus- ja keruutyön arvon tulevat lopulta havaitsemaan ja tunnustamaan tulevat sukupolvet. Hyvät kuulijat, kaiken kaikkiaan laaja-alainen ja koko ajan jatkuva kulttuurinen merkityksenanto on osoitus urheilun ja liikunnan kansalaistoimintojen elinvoimaisuudesta. Kulttuurisen merkityksenannon myötä seuraväki on lisäämässä yhteiskunnassa tarvittavaa sosiaalista ja kulttuurista pääomaa. Näin ollen aiempiin vuosiin ja vuosikymmeniin ei ole pelkästään menneisyyden peruutuspeiliin katsahtamista, vaan myös nykyisyyteen parkkeeraamista ja tulevaisuuteen suunnistamista. Kiitoksia. Kiitos Annulle noista sanoista ja mistä hän kuulsi se, että Varkaus on monella tavalla erityinen paikkakunta tuossa liikunnan tutkimuksen kentässä. Ja tuo Tarmo täyttää ensi vuonna 100 vuotta, niin siihen on taas odotettavissa uutta lisää. Me siirrytään jatkamaan nyt näitä palkitsemisia. Meillä on kaksi ikäryhmää vielä palkitsematta. Ja ensimmäisenä ikäryhmänä otetaan 17-20-vuotiset ja Raimo Ahokas ja Minna ovat nyt sitten vuorossa näissä ryhmissä. Hyvä. Menemme 17-20-vuotiaisiin tyttöihin seuraavaksi. Ja sieltä ensimmäisenä hiihto Jasmin Korhonen, Varkauden urheilija. Jalkapallo Saara Mänttäri, VJK juniorimäärä. Lentopallo Laura Lundberg, Varkauden NKY. Ratsastus Elina Anttikoski, Varkauden urheiluratsastus. Suunnistus Anniina Koskinen, Savon suunta. Tanssi Tytti Tyrväinen, Varkauden tanssikellari ry. Tytti
hyvä, että tämä on lobi. Uiti Jenni Luukkonen, vaikka olen uimajat. Ja yleisurheilu Minna Heimonen, vaikka olen kenttäpelit. Nämä olivat nyt tyttöjä ja pitää mennä ihan tänne sivulle ihailemaan. Harvoin minä olen kyllä näin näyttävän rivin edessä ollut. Paljon onnea teille kaikille. Saara. Veikko juniorien tyttöjoukkue lähtee nyt aika kovalle tasolle, eikö niin? Kyllä. Ja se teidän sarjilta se on ollut? No, tämä joukkue sinne ehkä. Eli B-tytön tähtee ykkösdivaariin ja se on jo sen verran kova sarja, että olen käynyt neuvotteluja siitä, että he tulevat pelaamaan tuolla kisapuiston nurmella ja saavat niin kuin tämmöisen arvostetun aseman, paljon arvostetumman kuin ilman sitä. Mutta te olette myöskin kovasti tehneet töitä, te olette kierrelleet ympäri maailmaa, eikö niin? Ruotsimaa oli viimeisen kerta, mutta olette olleet myöskin Hollannassa, eikö niin? Siellä määrin joukkue oli siellä, joo. Hyvä. Ja Jenni. Jenniä on silloin tällä nähnyt tuolla uimahallilla sattuneesta syystä. Ja mikä se sinun viime vuoden paras haluus on? Se taisi olla se Suomessa kisojen, oliko se neljäs. No, ei kun kuudes oli näissä, mutta en ole tässä, missä oli myös. Kuudes ja neljäs vuoden, eli nyt sä oot tässä 17-20-vuotisena tyttönä, sä oot neljäsemmissä. Esemmissä ja neljässä ja oli siinä. Ja kun tietää, mikä Suomen uintitaso on, niin se on aika paljon saavutus, eikö niin? Pahasti. Ja sen eteen piti tehdä muutaman päivän töitä. Monen päivänä viikossa sä oot maailmalla käy? Kuusi. No niin. 6 kertaa viikossa ja ilman sitä niin varmaan ei tuollaisiin saavutuksiin tultaisi pääsemään. Ja Elinalla on ratsastussa, on vaikka urheiluratsastajissa olet sä siellä oma maalahevaisella vai olet sä tuntiratsastajia? Tuntihevaisella ratsastajia. Mikä tämä on tämä tuntihevaiset? Eli se sarja on Suomen mestaruuskilpailut siinä, eikö niin? Ja mä olen juniorin kouluratsastus toimin. Ja siellä on se tuntihevosella sekä esti- että kouluratsastus, niinkö? Kyllä. Sä olit hopeella. Joo. Niin. Siinä oli todella hienoja saavutuksia näille tytöille. Vielä kerran teille paljon onnea. Onnea ja toivottavasti ensimmäinen jatkoa. Meillähän on Varkauden urheiluseuroilla tiivis yhteistyö. Viime vuonna alkanut yhteistyö Varkauden teatterin kanssa ja nuo kirjekuoret, mitä te näette näiden pystinsaajien saavana, niin taitavat olla. En ole nähnyt, mitä se sisällä on laitettu, mutta minä vähän veikkaisin, että siellä on kulttuuria ja pääsette seuraamaan noita Varkauden teatterin näytöksiä sen mukaan, kun siinä lapussa sitten lukee. Eli sillä tavalla aina sanotaan, että kulttuuri ja liikunta ovat toisiinsa vastakohtia, niin täällä isketään kyllä yhteistyön kättä monella tavalla. Sitten tullaan 17-20-vuotisiin poikiin. Jos tuo Hannun aikana olisi tämmöinen gaala ollut, niin Hannukin olisi varmasti päässyt. Hän on nimittäin työväenurheilijan mestari 1500 metrillä. Oliko se 18 vuotta? Aapolissa, 18 vuotiaat pojat. Siinä mielessä niin kaikki, ketkä täällä esiintyvät, niin on aivan monella tavalla urheilutausta. Mutta nyt 17-20-vuotiset pojat. Hiihto Jeremias Pirinen, vaikka urheilija. Ja
jalkapallo Sami Kartonen, Varkaus JK ja VJK junioriteetti. Jääkiekko Antti Lyytinen, Varkis Varkaus. Ja jääpallo Iiro Karppinen, VT35. Kaukalopallo Henri Silventoinen, Enso Pallo. Keilailu Miro Pikkarainen, Keski-Savon Keilailuliitto, Keilailuseura Pyöry. Lentopallo Eetu Häyrinen, Keski-Savon Pateeri, Ehry Saimaa Vollei. Moottoripyöräilyssä on Pekka Mustonen, vaikka on Reisintiin. Nyrkkeily Jussi Rappe, Varkauden Voimailuseura. Pesäpallo Ville Pietinen, Puuntilan Kisapojat ry. Savi Bändi, Samuli Koponen, Varkauden Tarmo. Ja yleisurheilu Sami Kääriäinen, Varkauden Kenttäveikko. Tämmöisenä hiihtolomaa viikkona moni on täältä poissa, mutta sen takia nuo kirjekuoret ovat hirveän käytännölliset, kun niistä näkee kukaan ei ollut paikalla. Ja nämä palkinnot toimitetaan sitten seurien kautta saajille. No niin, Antti. Varkis Varkaus ry. Missä joukkueessa saa pelata? Junioreissa ja sitten edustuksessa. Teillä nyt kausi päättyi viikko sitten, eikö se näin ollut? Kyllä. Karmea tappia sinne sitten. Pudottiekalla kierroksella. Semmoinen karvaus, karvaustahan urheiluun usein kuuluu, mutta siitä on mahdollisuus ponnistaa taas eteenpäin ja ensi vuonna ottaa taas vuotta vanhempia. Ja mites Henri, Enson pallon osalla teillä oli, onko teillä nyt SM-kisat vielä edessä? No A-juntoja SM-kisat on tehty. Oliko me nyt ensi kuun lopuun? Eli huhtikuun lopuun? Missä tämä? Ensin. Hyvä, meillä ei kyllä jäätä ole sivuun. Toivottavasti siellä vielä hyvin jäätä riittää. Ja mikä teidän tavoite siellä on? Kyllä se mitään, että tämä lähtee tekemään. Ihan totta, se on todella, todella upea, upea tavoite. Hakintokan kanssa jutellaan vielä vähän myöhemmin. Ville, miten teillä junioripuolella, niin sä oot missä ikään hyvässä tämä? B-junnossa. Ja sä oot myöskin ykkösen mukaan? Joo, okei. Okay. Joo, no nyt ensi kesänä edelleen B-junnon, vaan sä A-junnot ja ykkönen? B-junnon ja sitten miehen. Sulla on vielä ikä riittää, niin B-junnon. Hyvä. No niin, paljon onnea teille ja toivottavasti ensi vuonna taas nähdään teille kaikki täällä hakemassa uusia pokaaleja. Sitten hiukan nuorennetaan vielä ikäryhmää ja otetaan 13-16-vuotiaat tytöt. Ja ne ovat siis jäsenseurien lajien parhaita. Kiihto Minttu Mannonen, Varkauden urheilija. Hiilossa taitaa olla saataussa vähän kisat, jos on vaikka siihen. Jalkapallo Tiia Mensonen, VJK Junior. Jääkiekko Janina Kolehmainen, Varkis Varkaus ry. Jääpallo Sara Vaanola, VP35. Onkaan tytölle tullut rimaakaan ollut. Lentopallo Lotta Mänttö, Varkauden NK.
Paimi, Emma Järvinen, vaikka olen tarvinnut. Pesäpallo, Laura Pöllänen, Pohjolan kisapallo. Ratsastus, Laura Paloranta, Varkauden urheiluratsastaja. Suunnistus, Henna Mikkonen, Savon suunta. Taitoluistelu, Mirka Niskanen, Varkauden Tarmo. Ja yleisurheilu Susanna Seppänen, Varkauden kenttäveijari. Ja upea rivi taas täällä, vaikka moni oli pois joutunut jäämään. Taitoluistelussa Mirkalla on tullut urheiluvamma, niin. Kyllä, kaaduin sen, kun olin tuolla Kuopiossa harjoittelemassa. Ja mitä siinä tapahtui? Sieltä meni nuo nivelissä, että lähti. Ja nyt on laitettu kuntoon, ja miten kauan ne sanoivat, ennen kuin pääsit jäämään uudelleen? Ei sanonut aikaa. Ei vielä. Joo. Miten usein sinä olet käynyt harjoituksessa? Mä käyn 5 kertaa viikossa. Todella, ei kovin harvoilla kerralla mihinkään pääse eteenpäin. 5 kertaa viikossa. Ja onko sinä ollut myöskin ohjaamassa vai itse vaan harjoitus? En ole vielä päässyt ohjaamaan. Yleensä siellä on tytöissä se, että vanhemmat pääsevät sitten nuorempia ohjaamaan. Aiku niin? Tänä vuonna ei nyt ole kaala, eikö niin, tai semmoista näytöstä teillä näillä jäillä? On meillä kyllä tulossa nyt ihan tässä kuussa. No niin, nyt kaikki urheiluyleisö tietää sitten, että vaikka on tämän taitoluistelijoilla näytös, joten varatkaapa sitten aikaa mennä jäähallille sitä katsomaan. Susanna, sinun tseppäsi Susanna. Ei. Eikö se ollut paikalla? Oli. Minun mielestä, mutta nyt minä olen sekaantunut jo näihin papereihin. Mutta otetaanpas sitten Joo, Lotta Mättö, Varkauden Amikan vedotalotyttö. Mikäs teillä oli? Te olitte jossain sarjatasolla vastaan, eikö niin? Supersarja. Supersarja? Mikä se sen on? Se on niin kuin SM-sarja alentasolla. Että ei päässyt sinne SM-sarjaan. Niin. Miten te pärjäsit? No, niin pärjättiin. Monenneksi tuli? Mitä? No, niin kuin 9. Mites paljon siinä on joutunut? On siinä 5, en muista. Ja pelejä oli, miten? Katoin. Se oli turnausmuotoinen, että vaatettiin useampi ottelu, jossa? No, 5 peliä yleensä ainakin turnauksessa. Ja Varkaudessa pelasitte myöskin vai? Ei. Et mä saa tänne oikein ikinä ottelua siihen. Miten ikinä ette saa? Se on aina täynnä tulo liikkari, niin sitten ei ikinä saa. Sehän se on se vaara. Pitäis lentopalloliiton ottia ajoissa päättämään. Sari. Hyvä, kiitoksia tytöt ja toivottavasti me näemme ensi kerralla uudelleen, sitten katsotaan muita kasvoja vielä haastateltavaksi.
meinasin jo lopettaa palkintoja ja tuonne tuolla aika paljon pystyjä vielä jäljellä. Eli 13-16-vuotiaat pojat sitten seuraavaksi. Ja siellä on autourheilu, Ville Veli, Varkauden Uuhaa. Hiihto, Samu Miettinen, Varkauden urheilija. Jalkapallo, Esa-Matti Nieminen, VJK Junior. Jääkiekko, Miika Nyyssönen, Farkis Varkaus ry. Jääpallo, Jimi Heinonen, VT35. Kaukalopallo, Jouni Virtanen, Ensapallo Junior. Lentopallo, Joonas Kuronen, Varkauden NK. Paini, Juuso Itkonen, Varkauden Tarmo. Pesäpallo, Veli-Matti Sigvard, Purtilan kisapallo. Salibändi, Arttu Nissinen, Varkauden Tarmo. Shakki, Miika Ranimäki, Varkauden Tarmo. Suunnistus, Antti Järvenpää, Savon suunta. Uiti, Tuomas Luukinen, Varkauden Uimarit. Ja yleisurheilu, Riku Rundelin, Varkauden Kenttäveijat. Mutta nyt on joutunut lähtemään lomilta pois. Tässä on nämä meidän pojat. Otetaan taas Villen kanssa ensiksi juttua. Sä ajat Formula K:ta, niin? Joo. Ja täällä on hirveän hyvä rata, ja sillä on hirveän kiva ajaa, niin? No, ihan se, että on tuot sillä ei kilpailu oikeastaan voitu nyt järjestää viime aikoina. Harjoituksia olette käyneet niin? Ei ole tosiaan. No, se on ainakin nyt hieno asia, että semmoinen rahoitus on ilmeisesti löytymässä, että se rata saadaan todella kuntoon ja moottoriurheilukeskukseen uutta toimintaa. Miten sä menestyt viime vuonna? No, HHS:ssä olen ja kuulostunut. Se on hieno tulos. Oli sarjassa autoilijoita varmaan kymmeniä. Suunnilleen 3 miljoonaa. Hienoa. Toivottavasti nyt sitten pääsette ajossa tänä vuonna ja homma lähtee liikkeelle. Jouni on sitten kaukalopallossa Ensapallon junioreiden osalta. Teillä on vielä, onko teillä vielä finaalin pelaa? Sä pelaat B-junussa, joo. Ja tuota, milloin teillä on finaali? Ja missä ne on? Taas tuli vinkkiä, että urheiluväelle. Eli 2 viikon päästä täällä pelataan kaukalopallon B-poikien Suomen mestarin finaaliturnaus tuolla jäähallissa. Ja Ensapallolla on siellä joku ajoukko, eikö niin? Ja kulta tähtäimessä. Ei minä uskonkin. Okei, kiitoksia teille ja te olette nyt siinä iässä, että ensi vuonna toivottavasti näemme tässä sarjassa tai sitten 17-20 sarjassa itse kukin. Kiitoksia.
Sitten lasketaan irti eestiläiset, eli kutsun tänne Aivo Rovanurmen. Hän on Tartumaan Sportiliigan johtokunnan jäsen ja hän tuo eestiläisten tervehdyksen tänne. Uskallinko minä Aivo kertoa sen toisen kiinnostavan? Hyvä. No niin, Aivo. Sä saat tästä oikeastaan tämä mikrofoni. Minulla on siis kunni olla esiintyä Tartun maakunnan urheilun liiton ja toiseksi Tartun maakunnan liiton ja miesten klinikan yhteisryhmän meidän liikuma esiintyä ja antaa siis terveisiä meidän puolesta. Tartun maakunnan urheiluliitto on perustettu vähän aikaa myöhemmin kuin Varkauden edellinen Tuulin Savon piirin urheiluliitto, että me juhlimme äsken 20 vuotta tehtävissä. Ja sitten siis voi sanoa, että me olemme niin kuin pikkuveli suomalaisille täällä. Olemme erittäin kiitollisia siitä, että Hannu Kivinkinen sen johtavalla liitto on tullut avustamaan paljon meitä, että 1990-luvulla alkoi Neuvostoliitosta vapauksen itsenäiseksi tulleeksi oli meillä aika köyhä aika ja meidän urheiluliiton työpaikkakin oli näin hyvin kehittynyt, että saimme esimerkiksi apua niin kuin, toimiston työkalut ja sitten yhteistyö oli kehittynyt massa. Siis urheiluryhmien vaihto ja kiitän siis Lempitun ja Hannun yhteistyötä oli 90-luvulla paljon osallistumista eri puolella maata siis Suomessa ja Virossa lähes 1000 urheilijaa. Ensimmäiset siis urheilulajit, mikä oli meillä päämäärämme, olivat siis painelijat, lentopallopelaajat, hiihto, sitten yleisurheilijat. Niin olemme mekin nyt saanut tukea ja voimme aina paremmin ja kiitän taas Varkauden ihmisiä. Tiedän sen, että on tullut täältä meitä kovin kova lentopallon pelaaja entinen maajoukkueen jäsen ollut täällä pelaamassa. Nyt vähän meidän siis Mehet liikkuma -ryhmän, aktiiviryhmän, kenen edustajat 12 miestä ovat täällä salissa katselijat. Me ryhmän perustettu vuosi sitten ja pääsyy tuli siitä, että niin kuin Suomessakin, niin Eestissäkin väestö vanhenee. Ja niin kuin tulee aina tärkeämmäksi
hyvinvointi ja terveys ja vain liikunta tulee avustamaan sen parantamisen. Ja meillä oli koko kun me rupesimme pyörittämään harjoitusta ja ryhmätyötä, oli 30 miestä ja siitä tuli paljon juttu myös tasavallan lehtissä ja televisiossakin näytettiin meidän tekemisiä. Ja nyt vuosi sitten on yli 50 miestä. Meillä on eri ikäluokassa mihin nuoremmat ovat siis 26-vuotiaiset viiva 72 on siis vanhein meistä. Ja minä olen siis paras keski-ikäinen 45-vuotias mies, kenellä hiukset menee nyt pian vähän harmaväriseksi, kenellä vatsa riippuu vähän yli housujen ja kelle sydämen verenpaino on liian korkea, niin että siitä tulee parantaa sen ja ainoastaan liikunnan minä uskon, että se käy. Ja meillä on ystävällinen porukka, sitten me odottamme kovin paljon seuraava harjoittelu. Ja olemme tottuneet niin, että joka kerta kun meillä on kokoontuminen, että se ei ole vaan siis uusi laji, mikä me olemme harrastaneet, vain tulee tärkeää myös urheilu, siis tietäminen harjoittelusta ja terveydestä. Että on lehtori ollut eka kerta avustamassa meitä, että miten tulee tehdä, että se tulisi hyödyllisiä kokemuksia saada siitä, että ei tule riskipainoa. Ja olemme olleet siis myös avustamassa muitakin meitä toisten naapurin maakuntien miesten ryhmien tekemisiin. Pääsuunta meillä onkin siis Etelä-Eesti. Ja että mun juttu menee liian pitkälle, siis puhun vaan siitä, että me olemme harrastaneet erilaisia ja paljon miehille, jotka ovat ennen olleet eri urheilulain esittäjät, neilläkin uudet, siis että kaikki eri laji voimastelua, uintia, vesivoimastelua, siis yleisurheilu on harrastanut body pump, viimeistään oli pistoli ampuminen ja pilates ja kaikki muut. Se, että ihmiset voisivat saada siis lisää kokemuksia henkilökohtaiseksi harjoitukseksi. Niin, mun juttu menee liian pitkälle. Mä haluan myös antaa lahjat ja mä kutsun tänne kolme miestä ja ne ovat siis Hannu Kiminkinen, Pekka Haali ja Raimo Ahokas. Onnella. Puolesta. Siis
me aamupäivän hotellissa iloistamme uutisista, mikä tekee iloiseksi kaikkilaisia urheilijaa, eli esimerkiksi suomalaisia, niin että onneksi olkoon ja paljon onnea kaikki suomalaisille, koska Matti on rauta ja me kuuntelimme, että Matti Nykänen on tullut taas maailmanmestariksi, että on voittanut maailmanmestaruuden kultamitalin 40 hyppyrimäärä eilen. Minun ikäinen vähän ja se antaa minullekin uskoa, että voi saavuttaa uusia parhaimman tuloksia. Voi olla myös maailmanmestaruusmitalia. Niin, mutta mulla on muitakin harrastuksia ja niin kuin keski-ikäisen luokan miehelle sopivaa on, että mä olen tänään nähnyt, että täällä sopii laulaa, että siis mä olen myös tänäisen juhlimisen takia opiskelenut yhtä laulun, että se on siis Suomen kansan laulu. Oman kullan silmän, oman kullan silmän, oman kullan silmät siiniseen on harmaat. Ne on minun mielessäni aina, ettei aina joka sunnuntaakin, päivin viikollakin aina kuin vain silmäni kiinni painan. Älä tule meille, älä tule meille, meille haukuttamaan. Mene sinne, missä sen koosittamaan. Sinne mene, kyllä nämä topi, kyllä nämä topi. Sulle sellaisia, joilla on rahaa, paljon rahaa. Kahta rakastella, kahta rakastella, vanha kultarokka kuuli meidän kautta. Luuli, että vielä oppia soi, kunhan luuli uusi kulta vieres. Vanha oven vieles, eihän kahta rakastella sovi. Yhtä aikaa uusi kulta vieres, vanha oven vieles, eihän kahta rakastella sovi. Miksei sovi? Kiitos Aivo. Tuo tervehdys oli muuten ihan hyvä, mutta yhtä asiaa minä sinä jään kaipaamaan. Kun sinä annoit lahjat näille kolmelle miehelle, niin sä et heitä haastanut mehet liikkumakampanjan mukaan. Se olisi ollut ihan paikallaan vielä. Täällä meillä itselläkin nimittäin on. Suomi mies liikkuu -kampanja on alkanut nyt vuoden alussa ja sinne ryhmään vielä hyvin pääsee mukaan, jos on kiinnostunut. Mutta me siirrymme nyt sitten palkitsemisen loppuhuipentumaan. Ei ihan vielä, vaan siihen meitä valmistelee entinen nyrkkeilijä Petri Hermanto. Säästäjänä Jere Venäläinen. Ole hyvä. Paljon kiitoksia. Nyt en tiedä millaisen vastaus tuohon äskeisen kappaleeseen, kun mulla oli kansanlaulu. Oli tämä hieno tarina. Joo, nyrkkeilijästä sanoi. Musiikki pelasti, mutta kyllä urheilulta näin voi sanoa. Mutta se oli lyhytaikainen ilo. Valmentajani sanoi Arto Koski nimeltään, että hän kävi tässä pari vuotta sitten katsomassa minua teatterissa täällä. Ja sanoi, että hän on miettinyt tässä kaikki nämä vuodet, että jos hän olisi vienyt aikaisemmin ottamaan oikein matsia kunnolla, niin olisikohan se kuitenkin käynyt niin, että saisit nyt ollut enemmän nyrkkeilijänä kuin laulajana. En tiedä, ne oli musiikki ja urheilu molemmat mulle silloin tärkeitä. Mutta huomasin tuossa sitten, kun olin pelkästään musiikin kanssa tekemisissä, niin yksi puoli vuosikymmentä, kun olin mennyt täysin liikkumatta, niin oli tapahtunut semmoinen 10 kilon painon nousu ja mahdottomia jumeja joka puolella ja erittäin huono yleiskunto niinkin nuorella ihmisellä siinä vaiheessa. Niin silloin päätin taas, että pitää tehdä jonkunnäköistä täyskäännöstä ja pitää sanoa, että se on kantanut hedelmää. Ja nykyään tosiaan nyrkkeilyn parissa taas on meidän kuntonyrkkeilytuntia käynyt siihen koulutusta ohjeena ja paljon muutakin. Ja se on erittäin lähellä, että meikäläisen sydäntö on liikkuvin. Ja
Seuraavan kappaleisen tästä on vähän semmoisen aasinsillan, koska tuntuu, että aika menee niin mahdottoman nopeasti ohi. Tuntuu, että miettii taaksepäin, että mitä mä oon oikein ehtinyt tehdä. Onko mä ehtinyt tehdä vielä paljon mitään? Otetaan hetkistä kiinni. Tämä on nimeltään ohi hiljaa. Tuuli hiuksilla, hiekkaa vapaissa, tyttön naapuri, silmin hehkuviin, öihin valkeisiin, kanssas kauniit niin, kesän kuljettiin. Yeah.
yksilöt on tärkeitä, että me kaikki ollaan ainutkertaisia. Tämä on sanoma. Tuntisitko mun ääni muiden joukosta? Tuntisitko mun nimeni sanomatta? Olisinko sinulle vain joku ihminen? Yksi ja ainoa, ainutkertainen. Tuntisitko sä käteni pimeässä? Tietäisitkö tarinani kysymättä? Läpi aikojen, sen yksi ja ainoa, ainutkertainen, juuri sen oikea, alla tähtien. Juuri sen oikea alla tähtien, se yksi ja ainoa, ainutkertainen. Ja sitten tietysti ihan viimeisenä
se tärkein asia, eli Varkauden parhaiden urheilijoiden julkistaminen. Mutta me aloitamme näistä stipendiurheilijoista. Ja systeemihän tässä on se, että he eivät ole Varkauden parhaita junioriurheilijoita. Sitä on mahdoton kenenkään lähteä ratkomaan. Mutta tämä raati, josta äsken kerroin, jakaa yhden stipendin pojille, yhden junustipendin tytöille. Ja siellä hiukan katsotaan lajien kiertoa ja tämän tyyppisiä asioita, joilla saadaan vähän vaihtelua siihen. Samalle lajille ei aina tule yhtä asiaa. Ja nyt meillä on jälleen uusia saajia. Tyttöjen junnustipendin saaja on lentopalloilija Lotta Mättö Varkauden NMK-kyystä. Lottahan oli jo täällä vähän aikaisemmin tuossa oman lajinsa parhaana urheilijana. Ja no niin, vielä kerran aplodit Lotalle. No ja kerran juteltu, eikö niin? Sitten poikien junnustipendi on tänä vuonna päätetty myöntää yleisurheilija Riku Rundeliinille Varkauden kenttäveikosta. Eli on Tampereella, siellä on hallimestaruuskilpailut ja sen takia ei tänne päässyt mukaan, mutta se toimitetaan Rikulle sitten tuo palkinto. Sitten on vuorossa ohjaaja ja valmentaja tunnustukset. Niitähän seurat voivat tehdä esityksen tuolle raadille tai raati voi myös itse ne keksiä. Ja nyt on esitys tullut ja raati hyväksyy vuodelle 2010 ohjaajan valmentajan tunnustuksen myöntämiseen Jukka Ollikaiselle yleisurheilusta Varkauden kenttäveikosta. Tuo Timo jo kovasti Jukaan kehui, niin kiitokset Jukka tästä ja tämä tuli nyt siitä valmennuspuolesta ja ohjauspuolesta. Sitten on kaksi liikunta- ja urheilun tekoa. Nämäkin ovat aina subjektiivisia asioita, mutta raati niitä pohtii. Ja joka vuonna niitä ei myönnetä, mutta tänä vuonna niitä myönnetään kahdelle eri taholle. Ja tuo ensimmäinen liikunta- ja urheiluteko tulee Varkauden jalkapalloklubi Varkaus JK:lle 55-vuotiaiden veteraanien Suomen mestarijoukkueen saajalle ja sieltä tulee Pentti Jääkki sitten Suomen mestarina. Liekko ollut ensimmäinen Suomen mestaruus, en ole ihan varma jalkapallo. Joo. Ja sitten toinen liikunta- ja urheiluteko on myönnetty, raati on päättänyt myöntää Varkauden urheiluratsastajille siitä suuriarvoista työstä, jota he ovat tehneet 20 vuoden ajan tyttöjen liikuttamisessa. Ja Minna pääsi nyt ottajapuolelle. Sen verran voi sanoa, että Minna ei ole syyllinen tuon palkintojen saantiin muuta kuin, että hän on vetänyt niin hyvin sitä seuraa ja sen takia. Mutta raati teki ihan itsenäisiä valintoja. Kiitos ja menestystä jatkolle. Ja sitten on ne kaksi viimeistä palkittavaa. Tänä iltana tässä gaalassa, työ on jo alkanut ensi vuoden gaalaa varten, mutta nämä kaksi ovat urheilijoita, jotka raati on päättänyt valita, moniin esitettiin joukosta Varkauden parhaiksi urheilijoiksi vuonna 2010. Siinähän kriteerinä on se, että urheilija joko edustaa varkaudellista urheiluseuraa tai on kirjoilla Varkaudessa. Urheilussahan usein tapahtuu sitä, että lähdetään vähän korkeammalle sarjatasolle jossakin vaiheessa tai valmennuksen perästä toiselle paikkakunnalle, mutta ollaan silti varkautelaisia.
Ja ensimmäinen näistä palkittavista urheilijoista on jääkiekkoilija Johanna Juutilainen Kuopion Kalvasta. Hän on Varkauden paras naisurheilija tänä vuonna. Siihen pääsen niin heidän tulo tulee häntä. Ja sitten paras miesurheilija. Paras miesurheilija vuonna 2010 on moottoripyöräilijä Aki-Pekka Mustonen Varkaus Racing Team. Näin meillä on nyt kaksi nuorta urheilijaa täällä, jotka ovat valittu parhaiksi, Varkauden parhaiksi urheilijoiksi vuonna 2010. Johanna ja Kuopio on kautta, mutta juuret on täällä, eikö niin? Joo, viime vuoden oli täällä kirjoilla, mutta sitten tänä vuonna en enää ole. Tai muutin jo viime vuoden vuonna, mutta nyt on se kirjoilla. Edustat nyt Kuopion kautta. Kyllä. Mikäs teidän tilanne nyt tänä talvena on ollut? No, me pelattiin alkusarja, siinä on 9 joukkuetta ja meiltä on ollut puolijoukko, eli lajoukkuista. Ja sitten pelattiin siellä puolijoukkueella siinä SM-sarja ja sitten tiistaina alkoi meillä playerit ja hävittiin tiistaina Tärpille ja eilen hävittiin myös samalla määrä sitten Oulu, niin 3 voittoa pitäisi ottaa tästä joukkueella. No niin, esimerkiksi 2 tapia, niin 5 peliä pelataan, niin se on 3-2 kautta sinne. Joo, ihan hyvä. Millä paikalla sä pelaat? Mä olen nyt Vasenlaita. Vasenlaita, joo. Ja onko siellä muita varkautilaisia? On, siellä on tuossa ollut meitä yhteensä niin 7, ketä oli silloin täällä varkiksi. Eli 2 niistä on meitä virontaa muuttaa. Ihan totta. Aika mahtavaa. Aika mahtava homma, eli Kuopion Kalpakin elää varkautilaisten jääkiekkoilijoiden avulla, eikö niin? Puolet suunnilleen. Ja myöskin junioripuolella on myöskin varkautilaisia, täältä lähtisi olevia poika- ja tyttöpelaajia. Niin kauan tässä. Joo, on. Tällaista se on, eli jos alueellisesti halutaan päästä eteenpäin, niin silloin siirrytään seuraavan tason suorituksiin. Ja silloin kun liigatasoa tavoitellaan, niin jääkiekossa se on Kuopio. Jossain muissa lajissa se on joku muu. Aki-Pekalla ei ole oikein noita liigoja, eikö niin? No niin, voi sanoa, että SM-liigaa ajetaan, mitä keretään ja sitten vähän isompia kisoja pääosin. SM-liiga on nimenomaan Speedwayssä ja Jääspeedwayssä, tai Järnässä. Joo, että Järnä nyt on jäänyt viimeisten vuosien aikana vähän vähemmälle, että talvi tehdään kesään valmistelivia töitä fyysistä ja sitten vehkeitä kuntoon kesällä. No nyt se sinun harppaus sitten tapahtui tuossa viime syksyn ja talven aikana. Eli sinä olet nyt sitten ajat pääasiassa Keski-Euroopassa maarataan kesän aikana, varmasti meitäkin, mutta keskityt pääasiassa maarataan, niin. Joo, kyllä, että viime kesänä tuli iso harppaus. Pääsin henkilökohtaisen aikuisten MM-sarjaan ensi kesälle ja siinä se tulee vietettyä ensi kesän aikaa, että speedvetään ja tästä mitä kerätään. Ja maailman kisoja siihen sarjaan kuuluu kuinka paljon? 7 kappaletta MM-osakilpailuta plus joukkueen MM-finaali ja sitten tuossa vaan puhkailin kalenteria, niin kyllä semmoinen 4-50 kilpailun kesä tässä tuli. Kyllä siinä ainakin työtä on ihan riittävästi. Ja toinen semmoinen suuri asia, mitä on tehdasajajus, eikö niin? Joo, että historia ensimmäisenä suomalaisena rataliikuljettajana pääsin Javan tehastiimiin, että se oli kanssa iso asia. Joo. Minä joskus nuorena poikana Pieksämäellä nimenomaan speedwaytä ja speedwaytä sieltä seurasin. Mutta en minä muista sieltä kyllä Javan. Moottoripyörät on varmaan silloin ollut niitäkin. Joo, se voi olla sitä aikaa, että Jappi ja Eso oli, että Javahan on sitten Esosta jäljitelmä tai kehitys, evoluutioversio.
Joo, kyllä tuo Jaakki tuntui jo ihan tuntui. Ihan tuntui. Okei, sinä asustat nyt tämän kesän paljon nyt tuolla Keski-Euroopan puolella ja kaikkea menestystä sulla sinne ja se voi olla, että nyt on pohjoismainen mestaruus syynä ja myöskin on menestys kotiradoilla tässä asiassa ja siitä kun se taso nousee, niin se voi olla, että tuo kaupunginjohtajakin myöntää vähän enemmän. Toivottavasti, että rahaa ei ikinä liikaa. Ainakaan moottoriuudelle. No ei ole. Mikä sinun budjetti? No kyllä me vähän ensi kesällä semmoista 80 000 euron budjettia kaavailtiin, että saan ihan täyttyä. Siinä on monelle urheilijoille tekemistä. Okei, kiitos teille oikein paljon viime vuoden suorituksista ja eiköhän me tavata ensi vuonna uudelleen. Sovitaanko näin? Hyvä. Kiitokset ja aplodit. Ja tämä oli tämän urheilukaalan viimeinen tekomme, eli olemme nyt saaneet myöskin viime vuoden parhaat urheilijat nimettyä ja palkittua. Kiitos Marko yleisö täällä mukana olosta ja ensi vuonna tuo Hannu sitten kehittelee taas tämän tapahtuman todennäköisesti tähän samaan saliin, mutta en tiedä mikä aina. Kiitoksia teille ja oikein turvallista kotimatkaa. Liikkukaa itse ja käykää katsomassa parhaillaista urheilua.